happy to see those headbands. Oh, I see tuolla hallin päädyssä ja sitten tuossa suojan takana. Suojien takana. Vellitetty ja sitten ehkä tuot paimmiin. Lähin puusuoja. Teidän vieressä ja se levy. Kaikin suojella piolli. Ehkä. Thank you.
joo. Otetaanko he? Kerrotaanko kaikille mitä tehdään? Joo. Jos ihan oikeasti jotain joku game plan. Mä otan tulitukea tossa sisäpihalle. 50-50, toiset lähtee oikeat, toiset vasemmat. Vedetään koko fucking tehdas vittu. Piiritys siihen, niin... Sitten ne ketkä tippuu, voi voi. Numero tää on numero 1. Vahvo. Tää kolikolla heittää. Tää jopa. Voi koko menee ainakin tulee oikein. Nyt remmataan. Hei, mennään tonne. Niko, kuule. Kuule. Me sanottiin. Ei vielä. Vittu ihan sama. Ollaan me valmiit. Mä pistän tuon sisäpialle tulitukea tänne. Ei käy! Hui, helvetti! Varokaa, sieltä tulee! Hui helvetti tuon kaveri! Pahimpi paikka. Ääntä meinasi. Se on paljon jättettyä.
hiljaa. Missä kerroksessa on jo? Kaakkoja, mitä? Joo. Vittu. Mulla on aina tää yhtään lisää M-melkkuu, mulla on vaan noit normit. Mulla on taas se oli nyt vaan paljon. Missä niitä on? Niit on tuolla. Sieltä menee. Meidän kadetti meni hyvin se. Vittu olis nähnyt kun testosta tästä, että kunnon munat turpeen se vittu varmaan tässä kohdassa vaan silleen hyppäs vaan ja vittu jäätävä ryömi. Hello. Punaiset tossa, hyökkääjä tossa saunassa. Hyökkääjä tossa saunassa, puskekaa.
räkkääjä. Niin. Joo, ei mitään. Älä jumi, liiku. Ripas! Muun tai näette saunalla olevan. Saunalla on mies. Joo. Joo. Puskee, puskee. Panttivankin tiedon lähde sanoi, että siellä ei ole enää kuin muutamia. Okei. Puskekaa vähän lähemmäs. Tilanne yleensä. Näyttäisi olevan aika hyvä meille. Emme vee takuuseen tosi. Enkä mä kyllä näekään mitään. Hyökkääjää! Onko se ikkunahuone? Ei havainto. Vittu kun näkisikin jotain. No. Mä vaihan paikkaa. Joo, kuitti. Kun auttaa.
Hää? Joo. Otan se uutettua vettä tuossa. Joo. Tässä vaan putsitaan. Mä ikään kuin huomasin. Häh? Mä ikään kuin huomasin. Tuohon vain tämmöinen ikkuna on. Oikealla vasemmalla. Jup. Tää. Joo. Sit vaan taktinen perääntyminen tai uraa hyökkäys. Mistä vittu se tuli sen mahdollisesti? Joo, okei, ai siitä, selvä.